Haastattelussa Olssi parhaana palkittu, Joona Alatorvinen tänään tehoilla 2+2. Tuossa vähän peliä läpikäytiin jo tuossa muutaman joukkojäsenen kanssa ja oli toteamus, että se ehkä sen toisen erän puolivälin jälkeen vähän niin kuin löytyi oma peli, miten se pelaajan näkövinkkelistä, onko tuossa analyysissä jotain perää? No kyllähän se aika lailla noin meni, että oli ehkä vähän vaikea alku, että en tiedä miten se eilinen vaikutti, että eikö saatu jalkaa liikkeelle vai mistä kiikasti, että toka erässä sitten niin saatiin vähän palloa haltuun, niin kyllä sitten on meidän peli siinä vaiheessa yleensä. Niin siinä aika tärkeä se sauma on sullakin YV-onnistuminen ja tänään 2 ylivoimamaalia. Oman pelin sulla löytynyt aika hyvin sen jälkeen, kun näyttöpaikka tuli, niin tehoja. Miltä se on, tai mistä tämä vireen salaisuus on löytynyt? No, en tiedä, onko mitään erityistä salaisuutta. Että ihan samalla tavalla reineissä kulkee ja toki hyvä ketju löytynyt ja siinä on hyvä pelata. Nyt on ehkä ollut vähän ketjussa vähän vaikeuksia. Vaikeampia pelejä on ollut tossa, mutta joukkueella on kuitenkin ihan hyviä pelejä. YVkin saatiin nyt toimia tänä viikolla. Niin, tää on sun debyyttikausi liigassa, 17 peliä ja 12+2, jos tuohon, vai puuttuuko tuosta jopa tämän päivän tehot, en uskalla sanoa, mutta miltä se on liigavauhti tuntunut? No, kyllähän se taso on noussut, että mulla on vajaa 10 peliä divaria ennen tätä, että kyllä on siitäkin taas askeleet menty eteenpäin ja vastustaja on joka ilta aika kova, että ei oikein ohi vielä pysty pelaamaan. Niin missä sä näet omalta kohdalta, että ne suurimmat kehityskohteet sitten, että vielä niinku vois illasta toiseen olla joukkueen kantavia voimia? No, puolustuspeli on tietenkin semmonen tosi kokonaisvaltainen pitäisi olla, jos haluaa joka ilta olla paras, niin siinä on aika paljon tekemistä vielä itselle. Nyt on kautta jäljellä vielä 2 ottelua, ensi viikonloppuna Nurmon Jymy ja tänään piste rankkaritappion myötä, mutta vielä tarvitsisi pisteitä ottaa. Minkälainen fiilis tuolla joukkueessa on ja ollut nyt treeneissä, onko fokus säilynyt hyvänä ja tekemisen tason laadukkaana vai onko siellä vähän näkynyt, että pudotuspelisauma on mennyt ja ei ehkä semmoista ihan pakottavaa tarvetta ole nyt ollut pisteitä raapia? No, ei se ehkä suoraan ole näkynyt, että kyllä kaikki kuitenkin tietää sen, että tässä vielä pisteitä pitää ottaa, että päästään Tepsi-pelin jälkeen kesälomalle, että eiköhän se Jymyä vastaa sitten nähdä taas ehjä peli. No niin, hieno juttu ja kiitoksia. Yes, kiittiin. Olspäävalmentaja Harri Naumanen tuolla ottelua kommentoissa niin paljon peräänkuulutin joukkueelta sitä ensimmäisen ja toisen erän alun kautta, että pallolliset pätkät pitäisi saada pitemmiksi ja pikkusen puolustuksessa etäisyyksiä tiiviimmäksi, niin oliko ne oikeita huomioita ja sellaisia asioita, mitä kopissakin painotettiin ja tuolla penkillä painotettiin? Joo, totta kai palvelullinen rytmittäminen niin on ollut tarkoitus koko ajan ollut tässä, että niin ei tarvinnut sen kummemmin itsellä huomauttaa ennen, että kyllä pelejä tietää se itsekin. Olen noin kertoa, että oli kahdessa erässä, niin se keskialueen puolustaminen oli ongelmallista, että mistä vastustaja teki kyllä ihan hyvää työtä, että ne sai sillain ne laiturit ongelmia ja se aiheutti sitten ongelmia meidän taustoillekin. Että, mutta tuli niissä, kun eläintolla saatiin vähän terävä edettyä, niin se sitten oikeastaan 2 viimeistä erää sitten päästiin jo paremmin viemään peliä. Ja jotenkin näytti, että sen jälkeen kun tuolta otit tuoretta voimaa penkin päästä ja vähän kokemusta ja ehkä vähän fysiikkaakin, niin se peli oli koko joukkueella vähän tasapainoisempi, että ketään heittämättä bussialle, niin kolmosen peli oli tänään vähän vaikea siinä alussa. Joo, siinä oli muutamia vaikeampia vaihtoja, niin oli sulle ihan. Ja toisaalta siinä on taas tuttu tuplapeli viikonloppu, että 2 peliä, niin siinä on hyvä senkin puolesta kierrättää sitten kuitenkin pelaajia. Kuinka paljon siellä piti ottaa huomioon sitä, että Eräviikingit aika voimakkaasti syömähammaskenttäänsä pyrki kuormittaa ja saamaan koko ajan pallolla sisään, niin aiheuttiko se Olssin penkillä jonkunlaista vai luotettiinko omaa tasaiseen pelotukseen? No se ainoastaan, että niin siinä yritettiin sillä lailla saada
ainakin hetkittäin niitä vastaan pelaajia, jotka on onnistuu hyvin puolustamaan meidän omassa päädyssä ja saamaan riistoja. Että se nyt ei ehkä ihan aina onnistunut, mutta että sitä yritettiin. Niin tänään pisteottelusta vielä kuitenkin pikkusen huutaa tuohon pisteitä, että ei tarvitse tuijotella muita tuloksia, niin minkälaisilla, tai minkälainen vire tuossa valmentajan näkövinkkelissä joukkueessa vielä on, vieläkö fokus säilyy terävänä tuonne kauden päätteeksi, että homma pysyy niin omissa näpeissä hyvin? Kyllä mä uskon, että ihan hyvä fokus on, ja siinä kuitenkin on osa pelaajasta, josta on palannut takaisin pitemmiltä loukeilta ja varmasti nälkäisiä pelaamaan lisääkin, ja toisaalta siinä käytiin eilenkin bussissa palumatkalla Jyväskylästä ja Lapista, että ei tässä pelata pelkästään yhtä peliä tai yhtä kautta, että se on pitempi prosessi, mitä pelataan, ja kaikki pelit pitää hoitaa nousujohteisesti jatkuvasti. Että kyllä nouska tehdä riittää nälkää. Niin tuossa on pääkalloa myötenkin kirjoitellut Olssin tammikuusta ja reiluista kilometreistä, niin otetaan tähän vielä loppuun kiinni, että kuinka kuormittava ja raskas niin fyysisesti kuin henkisesti, niin tuo pitkä vieras rupeama ja bussikilometrit niin on joukkueelle ollut. Joo, ei sitä varmaan tietenkään kieltää voi, että onhan siinä fyysiset vaikutukset ja kaikki se unirytmin muutokset ja muut, että siellä maanantai-aamuna ollaan perillä välillä kohtuu myöhään, että vaikuttaahan se siihen viikon rytmittämiseen ja kokonaisrasitukseen aika paljonkin. Mutta sehän on asia, mille ei nyt maita mitään. No niin, hyvä. Kiitos Harri ja tsemppiä seuraavaan. Kiitos. Haastattelussa Eräviikingit, Lauri Kapanen. Niin Lauri, nyt tämä tulos tiesi sitä, että Eräviikingeillä kausi päättyy runkosarjaan. Se on varmaan nyt päällimmäisenä mielessä valtavana pettymyksenä. Joo, kyllä se näin just on. Että aika tyhjä olo on kyllä tällä hetkellä. Niin mä tuossa rupesin jo itse miettimään, että sulla ja Kukkolalla kumppanilla paljon pelivuosia, mutta onko yhtään kautta liigassa aikaisemmin, että tämmöinen tilanne on? On silloin kun noustiin Eränkaan joskus aikoinaan liigaan, niin silloin tarvittiin olla karsinoissa. Se ei ihan hetkeen ole tarvinnut. No ei ole. Ja mennään tämän päivän peliin, niin näytti siltä, että tulitte todella hyvin otteluun, vaikka siinä olisi 1-0 johtoon pääsi. Ja varsinkin teidän kenttä taisi olla tänään selkeä pelisuunnitelmakin, että niin paljon kuin vaan jaksatte, niin vastuuta tulee. No joo, saatiin kyllä vastuuta ja saatiin hyvä startti. Eka erä oli tosiaan, niin kuin sanoit, niin oli kyllä hyvä meiltä. Ja toka erä sitten tuntui, että Olssikin tuli paljon terävämmin kuin eka, ja sitten meilläkin ehkä vähän passivoitu pallollinen peli siinä, että olisi pitänyt siinäkin pystyä vähän aktiivisempaan pitää sitä. Niin löytyykö tuosta yhtään syytä siihen, että se pikkusen ne loppua kohden, rupesiko jalka painamaan vai oliko kesätunnit tehty niin hyvin? Että... Joo, no ei jäänyt kyllä siitä kiinni, että olisi jalka alkanut painaa missään vaiheessa. Että, ei vaan sitten lopussakin tarjottiin vielä mestoja ja mullakin oli siinä mistä olisi pitänyt kyllä saada pallo maaliin. Teillä nyt kautta vielä, onko se yksi ottelu jäljellä? Kuinka vaikea tässä on vielä pari viikkoa motivoitua odottelemaan sitä kauden päätöstä? En tiedä. Tosi vaikea sanoa tässä vaiheessa. On kyllä tosiaan aika tyhjä olo nyt, että ei niin kuin osaa vielä katsoa niin pitkään. Kiitoksia ja turvallista kotiin. Kiitos.